mä tianaisin varmaan sata tonnia enemmän vuodessa, jos mä olisin jatkanut sitä. Mä alkaa melkein itkettää, kun mä ajattelen sitä. Koska se on niinku, tai nyt mua alkaa itkettää, mutta se on niinku, mulla oli tosi vaikea erottaa Tuure Boelius ja sitten minut. Mä oon keskustelukorteissa Tuure Boelius, debyyttialbumi Mun totuus on justiinsa julkaistu ja sä oot tullut tänne mun seuraan istahtamaan elämästä. Konsepti on jo monille tuttu, täällä koetetaan siis päästä semmoisen pinnallisen jutustelun ohitse jonnekin syvälle, kun me keskustellaan vaikka semmoisten asioiden äärellä, että Tuure, milloin sä oot itkenyt viimeksi? Ehkä pari viikkoa sitten. Kato, että silloin Topi <laughs> No. <lacht> <lacht> Joo, katsoin just sitä. Ei, itse asiassa äh, kuuntelin omaa albumiani. Se on, se, <laughs> mä oon niin, että silleen siihen kiteytyy niin paljon aikansa kuva ja kaikkea, niin se vetää vähän välillä silleen, vieläkin silleen. Jotkut viisit kolahtaa ja tulee sellainen, että ei saakelia. Mä oon viime aikoin itkenyt aika vähän. Tavallisesti vähemmän, koska on myös niitä aikoja, kun mä oon semmoinen itkupilli Onko sun elämässä mennyt johonkin sellaiseen suuntaan, että itkulla ei ollut niin paljon tarvetta vai onko se ehkä muita tapoja käsitellä asioita, jotka ennen on itkettänyt? Musta itku on oikein hyvä tapa mm. käsitellä se ensikäsittely, itkee, huutaa, kiroilee. No ainakin se, että se menee, sit on helppo sen jälkeen niin jotenkin vähän sille käsitellä niitä asioita sille paremmin jotenkin. Mm. Mutta tota, kyllä mä, mä voin tällä hetkellä aika hyvin ja mulla on semmoinen niin hyvä tasapaino. MUN elämässä. Et ehkä vastauksena kysymykseen, onko elämä mennyt sellaiseen suuntaan, niin on. Me kuitenkin aina alkuun käydään vähän läpi te, että mitä kaikkea me ollaan tehty, koska nyt täällä ollaan uue albumitiimo, debyyttialbumi, iso askel mm. artisti uralla Mutta se on hämmentävää, kun katsoo tota sun, mä en tiedä, että puhutaanko me täällä niinku ammatillisesta aikajanasta vai musiikillisesta vai sun puolesta ihan vaan kaikesta, Urast. mitä löytyy niinku, urasta ja julkisuudesta. Kun mun edessä on kuitenkin edelleen melko nuori mies, mutta sanotaan, että nyt sä oot kyllä jo nuori aikuinen ja mä, yep. mä vake lähestyn keski koska silloin joskus kun me ollaan tavattu, niin tilanne ei vielä ollut sillä sä tavalla. Sä 22. Ja sä oot nyt, nyt 22. 22. Nyt kyllä sä vähän ammut alas, mutta otetaan se kohteliaisuutena. En ammu. No vähän. Mutta sä oot Porista. Mä oon porista. 2015 YouTubeen tullut ekat videot. Se on silloin niinku lähtenyt aika isosti, koska mä katoin sun vanhoja videoita vastikaan. Mä katoin, kun sä esittelit sun mopoautoa ja oli vanhoja asuntoja, ikonisia, olenko homoja, minä olen homo-videoita, jotka on sitten taas 2017 GXG Kaalassa niinku vuode vuoden homotittelit. Sit, silloin sä oot ollut jo niinku musikaalinen ihminen musikaaleissa ja harrastanut tanssia ja sitten on luonnollisesti tullut levytyssopimukset Kaiku Entertainmentin kanssa, tanssii tähtien kanssa, kolmossia, jos muista oikein. Ja mä olin tässä vaiheessa ihan hengästynyt, niin mä tajusin, että sä et ollut edes vielä, kun toi Mii. kaikki oli saavutettu ja koettu elämässä. Ja sit silloin on tullut niin ne ekat kappaleet, kuten Eikö sua hävetä ja Lätkä jätkä Ville. Ja mun mielestä sit oli yleäksen kesä, kun me lähettiin Herra 2020. Sitä ne oltiin yleäks popissa kanssa katsoa sun ikoninen yleäks poppeto. Jep. Näistä on niin kuin herra kolme-neljä vuotta. Yhtäkkiä. Aikaa, ja nyt tässä edessäni istuu niin Tuure Boelius, jolta on kuitenkin vasta debyyttilevy. Ja me nähtiin vuosi sitten jonkun meidän koulusarjan videon tiimoilta. Ja silloin sä ekan kerran tulit kertoa mulle siitä, miten sä oot kasvanut ulos sun julkisesta identiteetistä. Mm. Ja miten tavallaan nyt ehkä Tuure vaikka on edelleen niin kuin artistituure ja kotituure kaksi eri tyyppiä, niin ne on lähempänä itseään kuin sitten taas, että jos siihen klitteriin ja kaikkeen pröystäilyyn mm. on menty 2015 vuodesta. No joo, mä häkellyin ja hämmennyin lukiessani tämän kaiken nytten ja myös eilen, kun mä niinku tätä itselleni niinku pohdin. Että... mä häkellyin itsekin. Niin. Mitä hitsii? Se on ihan sairasta. Tai siis niinku jo siis hyvällä tavalla, mutta tota, mulla on uraa takan kahdeksan vuotta. Mm mä 22-vuotias. Öö, se, on, se on ollut paljon, mutta tota, mm, kyllä mä oon tällä hetkellä tosi, tosi onnellinen ja tosi onnekkaassa asemassa, että mä pääsen sanoa silleen, mulla on edelleen tosi paljon toteutumattomia unelmia, mulla on semmoinen kova palo sisällä ja sitten samaan aikaan semmoinen niin kuin öö, et no, et ei toi nyt vielä mitään. <laughs> tai silleen, niinku, että tosi kova halu saavuttaa ja jotenkin niinku näyttää itselleen. Mm. Mutta täytyy sanoa, että katsoin tuossa tota Anna Puun päivää ja tota, siinä sivuttiin sitä, kun hän on sieltä idolsista tullut ja ollut silloin sairaan nuoria, Olisiko ollut jopa sen ikäinen, mitä mä oon nyt about? Mm. Sitten mä ajattelin, että, niin, että tästä niin kymmenen vuotta tai toiset kahdeksan vuotta eteenpäin, niin on vähän sellainen, niin kuin, <silleen>, että mitäköhän kaikkea tässä vielä. Ja että toivottavasti että tämä ei vaan koskaan lopu. Semmoinen niin kuin, koska mä teen just nyt sitä, mitä mä sille rakastan ja mä saan tehdä tämmöisiä ihania juttuja, tulla tänne sunkaan jauhaa ja mä oon tosi onnellinen siitä asiasta. Me varmasti ehditään myös tämän tulevan tunnin tai mitä ikinä tässä istutaan aikana jutella tulevasta ja haaveista ja, ja tästä hetkestä. Sen verran mä kehasen tähän väliin, että, että, vaikka me nyt taas alleviivattiin niin kuin ikää ja ammatillisia saavutuksia ja muita, niin Mä oon haastatellut työni puolesta monta sataa ihmistä, ja se luontainen karisma, mikä susta on ollut tosi nuoresti, ja sitä lähtien siis herra ihmiset, kun te oisitte nähnyt tuura jossakin ylä popin jatkoilla, niin kuin, ei sellaista vaan, ja mä en puhu, niin että se on vaan se niin kuin luontainen karisma, mitä äijässä on, ja sitten kun mä katsoin tänään niitä 2015 16 vuoden Milloin sä oot sitten ollut mitä 14-15, kun 15. sä oot tehnyt niitä niinku olenko homo ja äh, olen homovideoita. Niin herra, jästäs, mitä niinku... <laughs> Tein mä muitakin videoita. No, teit muita videoita, mutta ne videot sisältää niin kypsää puhetta ja artikulaatiota. Mä katsoin, että et mulla tuli se klassinen, että mitä mä oon tehnyt 14-vuotiaana. Niin mä oon katsonut jotain dudesoneita ja ajanut niinku polkupyörällä vihdi kirjaston liikennemerkkejä päin. Ja äijä vaikutti silloin niin kuin aikuisemmalta kuin mitä mä nytten niin kuin niissä puheenvuoroissa. Mutta kyllä mä oon tehnyt kaikki tommosia juttuja. Ja siis silleen niin kuin, ne, on, aika, ne on oikeastaan aika pieniä hetkiä sitten loppujen lopuksi, mitä mm. niin kuin pystyy tuolta kaivaa jostain YouTubesta tai internetin syövereistä. Että kyllä mulla on silleen, mäkin mahtuu noita turhia, <laughs> turhia, juttuja ja komelluksia tonne. tonne. Mutta tota, kyllä tietysti silleen... Ää, Minulle on aika nuoresta asti jotenkin iskostunut, en tiedä, että kuka, kuka sen on ensimmäistä kertaa sanonut vai olenko kuullut sen jossain ihan silleen niin kuin ohimennen vaan, mutta se, että kun rauta on kuumaa, niin pitää takoa, niin tavallaan se on ollut hyvin totta ja olen tiedostanut sen asian myös silloin niin kuin öö, ihan teininä, että tota ja ne on, ollut il, ne on ollut siis, se on ollut mun intohimo, mä oon tehnyt lähtökohtaisesti aina vaan ja ainoastaan sellaisia juttuja, mistä mä itse nautin, mistä mä tykkään, mistä mä saan itse jotain, niin sitten tavallaan niin kuin, silleen se ei ole musta tavallaan mikään, mikään niin kuin ihme. Mutta se, että miten niin kuin monta niin sairaan siistiä juttua ja mahdollisuutta mä oon saanut jo niin nuorena, niin sitä on välillä silleen vaikea ymmärtää. Ja mä en niinku ihan silleen tiedä, että, tai siis niinku, miten sen nyt sanois? Tai et miksi just minä, tiedätkö? Mm. Toki niinku varmaan ollut munaa tehdä sellaisia juttuja, mitä sille sit taas monella muulle ei ole ollut. Ehkä siinä on osa syy, mutta tota, mutta onneksi minä. Katsotaan sen verran taaksepäin, että meillä on meidän juuret-kortti, missä me kysytään kaikilta vierailta, että mitkä on sun vanhempien ammatit? Ää, mun isä on tukkuyrittäjä ja mun äiti on, hänellä on useampi ammatti. Ta, ää, silloin kun mä olin pieni, niin äiti oli parturikampaa ja kosmetologi ja nyt hän hoitaa lapsia. Miten sitten kun luki vanhoin vanhoja haastatteluja. Esimerkiksi 2017 oli jo Iltalehden haastattelu, missä siis oli suora sitaatti, että Tuure Boelius matkalla tähteyteen itse asiassa monen mielestä on jo tähti. Tuosta on kuusi vuotta aikaa ja, ja miettii just sitä, että sä et ollut silloin edes täysikäinen, niin koet että sä, että sä oot joutunut uhraamaan jotain julkisuuden takia? Mm. Minkälaisia asioita? yksityiselämän asioita? Ma aina vaan niinku kysyn asioita ihmisiltä, jotka on täällä, jotka mua kiinnostaa. Ja siis sä oot varmasti lähinnä tähteä, mitä niinku mulla tulee mieleen lähivuosilta Suomessa. Nimenomaan siitä, että sut on... No ehkä se johtuu siitä, mitä itsekin on seurannut suuraa tosi mm -hmm. lähetä niinku oman ammatin puolesta, mutta just sitä, että sä oot ollut stara ihan tosi nuoresta pitäen. Niin. No siis, joo. Ö, on sellaisia asioita, missä mä koen, ö, että tota, Öö, ei ole samoja, tai asiat olisi varmasti voinut mm. mennä jotkut asiat eri tavalla. No ehkä en, ensimmäisen mun nyt tulee mieleen semmoiset, niinku, että, et ei kaikki ihmiset, joita vaikka elämässäni on tullut vastaan, niin sille pystynyt händläämään sitä, että mä oon silleen niin tunnettu tai mm. Tai silleen, että, että tota, ja no oikeastaan niitä semmosia ainoita tilanteita, joissa ei se ollut, koskaan ei ole ollut mitään sellaista, että et, et, et mä nimenomaan olisin tehnyt mitään toisin tai halunnut tehdä mitään toisin, mutta tota sellaisia, että ehkä mä olisin saanut ton tyypin pitää vaikka elämässäni vähän kauemmin, jos, jos tota mä olisin vaikka... Tuureboelius ja Tuureboelius ei olisi sitä, mitä se on. Onko nämä sitten niinku ystävyyssuhteita esimerkiksi, joita on niinku joutunut sitten... No ei. Vaan niinku, ylipäätään kivoa ihmisiä, ketä on tavannut ja sitten tavallaan... Niin, ehkä ne on semmoisia, niinku, että sitten kun aletaan puhua siitä, että, että ollaan jotain enemmän kuin hmm. ystäviä, niin sitten tavallaan se semmoinen... Niinku, öö, et kun tämä ei, ei, ole sellainen duuni, että, että mä, niinku, mä, voin koska tahansa itse tavallaan laittaa sen turboelius shown äh, offille, mm. mutta mä oon silti Tuure No, mitä sitten, jos mietitään Porilaiset pitää aina kovaa ääntä itsestään. Ja ainakin mä oon oppinut köpin kautta siihen täällä jo ihan ylenkäytävillä. mutta mä tiedän myös niinku sen, että sä oot porista ja muistan, kun oli silloin isot artikkelit kansilta päivälehdissä, kun sä muutit porista pääkaupunkiseudulle. Mm. Niin onks tota, miten pori, millainen paikka sillä on sun identiteetissä ja siinä, että kuka sinä olet tänä mä päivänä? Rakastan poria. Rakastan porilaisia, en ihan kaikki mutta en mä rakasta kaikkia helsinkiläisiäkään. Ää, siellä on tota, se oli mulle haastava, mutta hyvä paikka kasvaa. Sieltä tuli tietysti silleen, sieltä sai sen semmoisen kovan kuoren. Ää, tänä päivänä, kun mä meen poriin, niin on sellaiset vakkaripaikat, joita, joihin niin kuin aina meen mökille tai kespaalla hakee kahvin tai ajelee aina niitä samoja paikkoja ja siitä tulee semmoinen lämmin hyvä fiilis. Nyt yksi tosi iso asia, jota mä en ole itse asiassa nyt on ollut niin kova kiire, että mä en ole vielä sitä asiaa päässyt slash joutunut kohtaamaan, mutta meidän niin kuin, porin kämppä, mun niin kuin, no, laps, lapsuuden, nuoruuden koti is gone, sitä ei ole enää. Ää, se on iso asia sellainen, mm -hmm. että, että seuraavan kerran kun menee poriin, niin varmaan se, että, että mä en enää meekään niin tonne ja tuolla ei enää olekaan sitä huonetta, mistä mä oon vaikka kuvannut mun ekat YouTube-videot. Se on ollut tota, mut onneksi se on se mökki. Mutta pori on se mesta, mihin mä aina jos elämässä tulee semmoinen joku yllättävä asia, joka vaikuttaa fiilikseen tai on joku kriisi tai jotain, niin mä aina löydän itseni Porista, mun paras ystävä välillä, jos se tietää, että mä oon ollut vaikka edellisen iltana tosi ahistunut tai, tai jotain, niin sitten kun me soitetaan seuraavan päivänä, se on pääsee duunista, niin se soittaa mulle, että joko sä oot Porissa, niin kun, tyylillä, ja ei ole yksi, kaksi tai kolme kertaa, kun mä oon joutunut vastaamaan, että joo, täällä mä lämmittelen tätä saunaa, että pakoon ongelmia. Ja... Tai jotenkin, ei ehkä pakoon, mutta siellä on helppo sillee, niin kuin... mm, turvallinen ympäristö. Joo, joo. Mutta se on vaikea kun lapsuuden koti lähtee. Mä oon 32 ja mä en ole vielä valmis siihen keskusteluun, koska mulla on niin paljon nuoremmat pikkusisarukset ja ne on nyt niin kuin armeija- ja lukio mm. Niin mulla oli jo ihan tarpeeksi vaikeaa, kun ne niin kuin mun huone ei ole ollut mun huone, vaan, vaan niin kuin silleen, että kun itse tottu kymmenen vuotta, että istu ruokapöydässä tietyssä paikkaa ja nyt se on ollutkin pikkuproidin paikka tai se mun huone on pikkuproidin huone. Ja mä ymmärrän sen rationaalisesti, että miksi mun vanhemmat ei tarvitse makua, makuuhuoneen asuntoista, kun ne jää siihen kaistaan. Niin. Mutta mulla on silti semmoinen olo, että eihän sitä nyt herrajastossa voi myydä. Tulee semmoinen olo, että tekisi mieli ostaa se pois. Jep, mutta ei sitäkään pysty, niin. koska sitten mä taas koen, että mä en voisi ehkä tehdä omia muistoja ja rakentaa niinku omaa perhe siihen, missä mä oon kasvanut lapsesta aikuiseksi. Niin. Siis silloin kun mä muutin porist ysiluokka ysi luokka päättyi, niin mä menin ehkä viikon päästä takas käymään siellä, niin sisko oli muuttanut mun huoneeseen ja saanan huoneesta oli tullut äidin laittautumishuone ja mä olin silleen, mä olin vaan, että missä mis mä nukun. <laughs> joo, joo. Mutta onneksi siis meillä on ollut aina ihana sohva. <laughs> öö. Mitä Tuure, sä oot nyt ostanut oma asunnon siitä, nyt kun me mm. näistä asunnoista puhutaan. Joo. Se oli itse hauska, että siitäkin taisi olla sun vanhasta uudesta asunnosta oli joku 2020 YouTube-video, ja olisiko mm. 2022 sä oot nyt ostanut yli 154 omakotitalo itselle suimaa täällä. Ja Joo. Mä oon lukenut ne otsikot, mä en ole vielä päässyt kylään. Sä oot tervetullut. Ihana kuulla, koska mä oon ymmärtänyt, että mä asutaan yllättävän lähelläkin toisiaan, mä sen tarkemmin puhumatta, mutta mitä koti merkitsee sulle? rauhaa. Mun koti on mulle rauhantyyssiä. Se on sille, se on ihana paikka ja mä oon, mä oon suojellut joka ikistä mun niinku kotia, missä mä oon asunut ää, tai sille niinku silleen moi. Mm. Mä oon mennyt Mä oon mennyt eroamaan Porin nuoruuden kotiin kahdesti. <laughs> Joo. Mä oon ää, niinku, se on mun turvasatama. Siellä on tavarat just sen verran sikin sokin kaapeissa, että mä tiedän itse missä ne on. Ää, mulla kiiltää kulissit kyllä. Yeah. Ja musta ihanaa nyt varsinkin tässä niin kuin omakotitalossa, kun sille saa pitää meteliä just niin paljon kuin haluaa, just silloin kun haluaa. voi kutsua frendei kylään. Öö, se on mun, mun koti on mun semmonen rauhan mekka, silloin kun siellä ei ole bileitä. Ja itse asiassa mä oon bilettänyt himassa paljon vähemmän. Tai, siis teet no niin kuin sä sanoit, siellä uimaalla se mm -hmm. kaikki. Totta kai se voit, että se järjestää semmoisia ihan hemobileita, semmoisia teenage dream, tiedätkö sä <sToilä> silleen, aah on Barbie and the Dreamhouse, Mutta <siprät> <siprät> mut silleen, noita ei ole ollut niin paljon, koska tykkään siitä rauhasta, mikä siellä on. No, miten koeta kuvailla mulle, että jos mullekin on vaikka olo, että turboilius, räiskyvä staraja, tulee tänne vieraaksi ja puhelin ja se osaa niin hyvin, kertoo itsestä ja muuta, niin, niin tämä Tuure, mitä, mikä nyt tänään vaikka on tässä kameroiden edessä, niin miten se eroaa siitä Tuuresta, joka tavallisena sunnuntai-päivänään on koko päivän himassa? Minkälainen se Tuure on, se kotituure? No, äh, mulla on ADHD. Se vaikuttaa aika paljon siihen sellaiseen, niin kuin mm, mä en kovin kauan vihdy paikallani, ellei mulla ole sille pleikkari jos kapulla kädessä tai tai tota, mä oon puhelinpelien hirmu, mutta tota, ehkä se isoin ero on siinä, että kun mä esiinnyn tai on julkisissa tällaisissa tilanteissa, mm. niin mä just puhun tosi paljon. En mä koe, tai mä oon oikeasti aika paljon ehkä rauhallisempi, niin kuin sit silleen kotioloissa. Ja Mä puhun kyllä todella paljon silloin, jos jotenkin on tarve puhua. Mä koen, että, ää, että puhuminen on avain kaikkeen. Mutta jos kaikki on hyvin, niin mä voin olla vaikka viisi tuntia hiljaa. Ja kyllä mä, niinku, <laughs> kyllä mä teen sellaisia juttuja... Mä tykkään laittaa ruokaa. Mä rakastan mm. laittaa ruokaa. Kaikkia omia juttuja. Mitä ihmiset nyt tekee, kun ne on itsekseen? Tai jonkun parhaan kaverin kanssa? No pientä pohdintaa. Nämä on nopeita kysymyksiä, nopeita vastauksia. Eka ajatus mielen päältä. Kolme parasta mobiilipeliä. Ää, tää tota ää, Royal Match. Ää, sitten tota, ää, Block Blast ja sitten tota, tota, mm, sanajahti. Montako tuntia päivässä voit pelata pelejä? Ja vitun <laughs> Siis oikeasti, ja siis tää on ihan järkyttävää, siis kelaa. Äh, kaksi näistä peleistä, mm, ja sitten on vielä yksi sellainen peli, minkä nimeä mä en nyt muista. Mä olisin ehkä laittanut sen sen sanajahdin tilalle. Mutta mä oon siis tää tyyppi. Selaan TikTokki, TikTokista tulee pelimainos. Mä oon silleen, hmm, näyttää hauskalta. Oho, et tuota, mun on pitänyt lopettaa muuten toi. et. Aa, näyttää hauskalta. Ja sit mä oon silleen, että mä lataan tän. Sit mä pelaan sitä hetken. Sit siinä pelissä tulee toinen mainos. <tos> <Sitten> <tos> mä oon silleen, Tää näyttää vielä hauskemmalta. Mä lataan tän. Ja sit seuraavassa pelissä tulee pelimainos. Sit mä sen. Mä en oo mainoksen uhri useimmissa no, asioissa. Jälkeen, useimmissa asioissa. Mä Joo. olin just tulossa tähän, mutta mitä tulee mobiilipeleihin ja niiden mainoksiin? Mauri. Siis ainut tapa, mikä helpottaa siihen, on lopeta kokonaan. Mm. Se on oikeasti. Ja siis mä, mä sanon tämän vaan niin toisen poikkeuksen, mulla on tosi paha ongelma myös pelien kanssa. Ja mulla siis oli just se, että mä havahduin jossain vaiheessa viisi vuotta sitten, että mä eka työpäivän tai päivän päätteeksi pelaan kolme viisi tuntia konsoliin, sitten mä menen peseen hampaat ja mä sänkyyn pelejä puoleksi tuntia mobiiliin. Ja sitten mä oon että miksi mulla on se monen sadan laite siinä olkkarin kulmassa mahtavilla grafiikoilla, jos mä menen käytännössä tekemään sitä samaa vielä sänkyyn. Et ja mä, mä ihan oikeesti kanssa poistin, se oli ainut tapa kontrolloida <svaih> Mulla on niin paljon pelejä mun puhelimessa, että se varmaan myös että se futaisi nopeammin, jos mä sitten poistaisin <svaih> <svaih> vaan kaikki pelit. <svaih> Mistä se Tuure valehtelet itsellesi? <svaih> mä saatan sanoa, että kaikki on hyvin, vaikka olisi. Luonteen piirre, mikä toivoisi tomaavasi tai hallitsevasi paremmin? Öö, rationaalinen ajattelu öö, yllättävissä tilanteissa. Oi, voisinpa antaa siitä 5 prosenttia pois sen kanssa välillä on raskasta. <lacht> <lacht> Paras lahja, minkä saanut? Öö, Artekin mehiläispesä Lampu. Se oli mun unelmalamppu tosi pitkään. Se maksaa tosi paljon. Mä en ollut raskinut ostaa sitä. Koska mun kaikki rahat menee mun No ei, ei, ei mene oikeasti. Ei mene oikeasti. Ää, en osta elämiä, jos ne loppuu. Toi. Mut mun frendit, siis tosi tosi moni frendi osallistui siihen. Varmaan yli 30 frendiä. Mä sain sen öö, Puhutaan mun totuusalbumista. Okay. Debyyttialbumisi. Mikä on Tuure Boelius sun totuus? Toi oli työnimi mm. oli levylle pitkään. Ää, ehkä siitä oli puhetta, että se ei tule olemaan sen levyn nimi. Mutta sitten kun se levy oli ready, niin ei siinä oikein ollut muita niin kuin vaihtoehtojakaan. Se on niin jotenkin sellainen rehellinen katsaus ää, nimenomaan siihen niin kuin kaiken rationaalisuuden puutteeseen tilanteissa, joissa sitä olisi tarvittu. Ää, se on, niin, mun totuus on mun debiittialbumi. Se on ihanaa, että se vihdoin julkaistaan. Se on ollut aika, tai noi biisit on ollut aika pitkään sille ainakin demot. Mm. Mä olin tosi onnellinen, kun mä kuuntelin sen ensimmäistä kertaa kokonaisuudessaan läpi ja mun ja levyn A, Nopsealan visio siitä oli onnistunut meidän mielestä enemmän kuin hyvin. Mun totuus on se, miltä musta tuntuu. Miten tota, mä, tää on ehkä niinku mun oma ja mä en tiedä, pitääkö tää paikkansa, mutta just kun katso noita niinku sun merittejä, saavutuksia, uralas mitä sä oot tehnyt viime vuosina, ja mun mielestä oli paljon selkeämmäksi tullut kans, että okei me ollaan viime vuonna silloin, kun mä laitoin siitä, että sä koet, että se sun ammatillinen identiteetti on muuttunut mm. siitä, mitä se on vaikka joskus ollut ja sen takia vaikka sun ekat biisit ei ole päätynyt tälle debuittialbumille, jos mun totuus on enemmän nyt sitä kuin mitä se oli silloin 2017, kun ekat biisit tuli. Mutta semmonen hauska havainto, että Must tuntuu, että sä oot niinku vähentänyt paljon enemmän sitä kaikkea, mitä olisi mahdollista tehdä, keskittyäksesi musiikin tekoon ja ollaksesi muusikko. Niin miten tietosta tai luontosta se on ollut, että ehkä sitten tube tai somesisältöjä tai ohjelmavierailuja ei ole niin paljon, koska kun kysyy itseltä, että mitä tuure just tekee ja googlaa aiheesta niin hän valmistelee debyyttialbumia, joka tulee sitten taas syksyllä 2023. Mm. Äh, se on ollut hyvin tietoista. Äh, ihmiset, jotka äh, tota, ovat olleet elämässäni äh, silloin jo, äh, niillä ei ole koskaan tarvinnut selitellä sitä, mutta varsinkin sellaiset ihmiset, joihin tutustui siinä kynnyksellä, kun laitto enemmän asioita syrjään, jotta nimenomaan pysty keskittymään silleen niin kuin sataprosenttisesti siihen musiikilliseen uraan, tähän levyyn, kaikkeen, mikä liittyy musiikkiin, niin on monta kertaa selittänyt sitä. Kaikessa yksinkertaisuudessa se on se, että mulla ei ole yhtäkään ainutta syytä istua ö, satojen tuhansien ihmisten – edessä tai tässä haastattelussa, jos mä en olisi tässä sen takia, että mä teen musaa. Mä oon 14-vuotiaan tullut julkisuuteen ja tiedän sen, että mä en halua äh, olla julkisuudessa, jos tää ei ole se syy, minkä takia mä oon julkisuudessa. Se on mulle sataprosenttisen selvää ja äh, se on ollut selvää varmaan jo, pidempään kuin se on niinku silleen ollut niinku tavalla olemassa, että mä en ole. Ennen kuin mä oon laittanut niitä asioita syrjään, mutta olisinhan mä nyt ollut idiootti, jos mä en olisi mennyt tanssia tähtien kanssa kilpailuun mm -hmm. tai jos mä en olis, niin noilla kaikilla asioilla. Nyt mä oon sellaisessa tilanteessa, että äh, se on levykohtaista, biisikohtaista, jos se on tarpeeksi hyvä. Se lähtee, jengi kuuntelee sitä, se on hyvää musaa. Mun ei tarvi enää esitellä itseäni, niin mun ei tarvii enää kertoa kenellekään, että, että mä oon muuten tuorebo, eli jos, kun sille kuluttajat tietää se asia jo. Ö, mutta tota, mä tianaisin varmaan 100 tonnia enemmän vuodessa, jos mä olisin jatkanut sitä niin some-YouTube-hommaa. En mm. mä tiedä, onko Youtube enää. Mä en ole tehnyt niitä kolmeen vuoteen, mä en oikein tiedä siitä enää silleen, mutta... Mutta se on ollut hyvin tietoinen valinta ja öö, paras semmoinen niinku päätös, mitä mä oon tehnyt silleen pitkään aikaa. Ja siitäkin on jo kuitenkin aikaa. No jos mietitään sua sitten muusikkona esikoissinglasta, eikä sua hävetä, mikä julkaistiin 2017. Sä oot muuten juontanut öö, Tubekonissa, mut lavalle. Niin on. Se on mun... Se on ensimmäinen keikka tai veto, kun mä oon koskaan esiintynyt artistina. Se biisi oli tullut edellisen päivänä, ja öö, mä oon katsonut sen videon varmaan 100 miljoonaa kertaa, kun sä oot silleen, Turbulius esittää kaupalla, eikö sä hävitä, joka on muuten Spotify-lista ykkönen tänään. Eiks mä oltu miskankaan silloin juontajina? Herra, mä oon tajunnut, että, koska toi Tupekoni niin on jännä paikka, kun se on monelle äh, artistille, se oli sullakin jossakin haastattelussa, siis tää on nyt vanha haastattelu, mm. missä nimenomaan kun se on jännä, miten niin kuin jossain vaiheessa mennään sen yli, että suokaan ei enää tituleerata tubettajaksi tai tubettaja laulajaksi, vaan saat laulaja Tuure Boelius tai artisti Tuure ja, ja, just siinä... Wikipedian mukaan mä on tubettaja edelleen. <laughs> Okei. Okay. Mutta sit... Mä en ole halunnut vaihtaa sitä itse. <laughs> Joo. No kun... <laughs> Joo. mutta kun on hauskoja, että... koska sitten sä sanoit sen tosi fiksusti jossain haastelussa vuosia sitten, kun siinä oli, Aleksanteri Hakaniemi ja toi Arttu Lindemani, että hölmöjä hän he olisi, jos he ei niin sitä, mutta kuitenkin heillä kuitenkin, laittamme nyt taas sanoja heidän suuhun, niin siis samaa tavalla kuin sulla on siis hienosti sanotettuna toi, että, että sä et haluaisi olla julkisuudessa, jos ei se olisi musiikki, mm. mutta totta kai kaikki muu niinku tukee sitä tavoitetta. Mutta joo, Anil oli kans, sit, kun hän oli tää vieraana, niin kans toi Tupekon kokemus siitä, että lähtenyt isoita lavoita Tupekonin ansiosta. Mutta joo, takaisin sinuun. Mm. Sä oot kattonut ton videon lukuisia kertoja, jolloin sä vedät ton. Mitä fiiliksiä sulla on, kun sä katot sitä tuurea, joka esiintyy siinä 2017 vuoden <laughs> siis, Siinä on sellainen tuure, joka tuli sinne lavalle, että en mä tiennyt mistään mitään. Se oli niinku, mä oon ihan sikanuori. Mä oon mun mielestä, öö, mä oli valkoiset kulmakarvat ja, ja silleen... Mutta mä, mua alkaa melkein itkettää, kun mä ajattelen sitä, koska se on niin tai nyt mä alkaa itkettää, mutta se on niin se on silleen, siitä on niin kauan aikaa, mutta mä silleen niinku, mä tiedän, että se oli silloin niin mulle sille maailman siistein asia ja silleen, ja se kaikki on alkanut siitä. En mä, en mä, en mä enää katso sitä videoa silleen. En mä muista, milloin mä olisin viimeksi kattonut sen, mutta niin kuin, siinä ajassa, siinä niin kuin suuressa palossa ja siinä niin kuin älyttömässä naiviudessa on jotain sellaista, niin kuin, ää, siinä on jotain paljon aidompaa, mitä mä, on niin kuin, mitä mä, mitä mä tunnistan olevani vaikka tänä päivänä. Mm. Ja sellaista jotain, niin kuin, se on upea se on aikaa. Ja mä oon ollut niin rohkea, niin rohkea silloin. Mut mä en tajunnut sitä silloin. Mut mun mielestä on oikeasti poikkeuksellisen ihanaa, että jos sä sanoit haastattelua alussa, että sä oot itkenyt, kun sä oot kuunnellut mun joka on tämänhetkinen asia, kun se on, se, se on inhimillistä, että me ollaan yleensä niin kuin tosi sidoksissa siihen, mikä on meille tässä hetkessä tärkeää. Mm. Ja sitten me täälläkin monesti puhutaan siitä, että kun ei me osata arvostaa niin, että mä en rehellisesti edes muistunut, että mä oon juontanut tätä tuota niin. Ja sitten silleen, että silti mä oon päivittäistä asioista valittamassa mun työssä, missä, mistä mä oon aikana niin haaveillut. Niin se, että sä pystyt samalla tavalla niin kuin näkemään sen niin hienouden siinä hetkessä, että miten iso juttu se on ollut, mm että sä oot silloin saanut esiintyä areenalla, tupegonissa, omalla musiikilla. Koska se on esimerkiksi semmoinen, että mä en oo tiennyt sitä ennen tätä haastattelua niin selkeästi, että jos ei sulla olisi musiikkiin, niin sä et olla julkisuudessa. Eh. Se on aika kova hinta. Ja varsinkin silleen niin kuin... Mutta on se kova hinta oikeasti. Tai siinä on, niin kuin, siinä on ihan tosi paljon positiivisia asioita, mm. mutta siinä on tosi paljon... Ää, niin kuin sille negatiivisia asioita. Mä oon kyllä myös oppinut viimeisen, viimeisien niin ehkä vuosien aikana niin kuin myös sille tavallaan, nykyään mä vaikka mä voin mennä sille kauppaankin, vaikka ihan, jossain, ihan minkä tahansa näköisenä tavallaan lähin kauppaani tai, tai, jotain tällaista, mutta sille että kun on, on niin kuin paineita liittyen uraan, liittyen ulkonäköön, sitten on sille yksityiselämän haasteet, sitten on kaikkea, niin se niinku tavallaan se semmonen mm, suurennuslasin alla oleminen, sit sä oot vähän jollekin silleen niinku sylkykuppi ja sit sille tyypille, joka sille kattoo saa ylöspäin, niin sun pitää aina olla vahva ja tai no eihän sun pidä, mutta, tota, mutta tavallaan onneksi vaikka se, että pu voi uskaltaa puhua vaikeista asioista tai vaikka itkee tai tällainen sekin mielletään silleen, sellaiseksi vahvuudeksi. Tai no, mutta ei, mä olin siis kirjoittanut perin meidän keskustelun hyödyksi kysymyksestä, onko esikuvana oleminen enemmän siunaus vai lahja. Mm. Ei kun siunaus vai lahja, siunaus vai kiraus on varmaan niin se, mitä mä oon hakenut sillä. Koska siinä on hyvät puolensa, mutta siinä on kyllä niin kuin taakkansa ja negatiivistikin mm. asiansa. No mä oon tosi, tosi iloinen siitä, että mä oon saanut olla sitä ainakin semmoinen aika inhimillinen niin esikuva, että edelleenkin voidaan silleen sanoa, tai mulle sanotaan, että hei sä olet esikuva. Hmm. Mutta mä, mä oon mokannut mun elämässä monesti. Mä oon tehnyt silleen, sanonut ehkä tyhmiä juttuja. Ö, niin kuin, mutta tavallaan. Siinä on niinku puolensa ja puolensa. Totta kai silleen niin kuin se, kun jengi kuuntelee fiilaa ja kertoo sen, mm. inspiroituu, tekee ite juttuja, se on aika siistiä. se on tosi tota, se on niinku bensaa, mut se on välillä myös sille bensaa liekkeihin, että tota, että, että, mut kyllä mä nyt enemmän, kyllä mä haluan sanoa, että se on enemmän siunaus kuin kiraus. Mm. Ja tämän niin kuin tavallaan hiljaiseloni aikana, toki olen nyt julkaissut musiikkia, mutta en ole, en ole tehnyt haastatteluja, en ole ollut keikoilla. Pääasiassa mm, studiossa tekee musaa, sitten yksityiselämässä tekee yksityiselämän juttuja, niin sitten jotenkin tavallaan ää, Mä oon, mä oon tehnyt, sanotaan, että mä oon tehnyt itseni kanssa sinun kaupat. Mä olin tosi pitkään sellaisessa, mulla oli tosi vaikea erottaa Tuure boelius ja sitten minut, niin kuin tämä Tuure vain. Mutta hmm. nykyään se on huomattavasti helpompaa ja mä pidän sitä tosi tärkeänä asiana. Mä ymmärrän todella hyvin, minkä takia ihmisillä on, ja julkisuuden henkilöillä on alteregoja. Mullakin on. Ja se voi niin kaiken ajan oo melkein sanoa. Tämä on toi, en nyt pysty sanatarkasti lainaamaan alunsi viimeinen biisi Minä jään, mutta sieltä nousi siis tämmöinen lyriikka itselle esiin, missä oli niin, että tärkein on tämä, että ei tämä vie mun järkeä, mm -hmm. niin liittyykö nämä toisiinsa, että sä oot tehnyt sen niin kuin, sinun kaupat julkisen tuuren ja itsesi tuuren välille, vai mitkä on ne asiat, millä sä pidät huolen, ettei tämä kaikki vie sun järkeä? No siis, mä käyn terapiassa, mä puhun mun ystäville, öö, pyrin kohtaamaan tunteet itseni kanssa sille avoimesti öö, ja se vaan on tärkeää, että anna tämän viedä mun järkeä. Se on niinku, se on... Ehkä tuossa siinä biisissä puhutaan rakkaudesta, irtipäästämisestä, eteenpäin menemisestä ja siitä, kuinka vaikeaa se on. Mutta kyllä, kyllä se minä jään on mun ö, voimabiisi. Ja siinä on sellainen niin kuin, siihen, toki siihen tekstiin, mutta myös siihen niin kuin, ja koko siihen on jotenkin sisäänkirjoitettu se sellainen, niin kuin, että tästä niin kuin, kaikki menee hyvin. Ja tota, niin, mutta käy se tähänkin. Kyllä siis, ää, niin kuin vaikka eilen nostettiin toi foorumin kulma. Hmm. Siellä on nyt mun tota, levyn mainos. Beam on toisella puolella ihan sille hyvä seurassa. Saa olla. Ää, julkaisin siitä TikTokin. Kirjoitin siihen, että kyllä tämä nyt väistämät vähän vielä No niin jotenkin sille hullu juttui, siiste juttui. Mä on kyllä, mä pidän omasta mielenterveydestäni todella niin kuin hyvää huolta. Ja pyrin siihen. Turbo elämäni ihmiset. Miten määrittelet oikeaa ystävää ja mitä ominaisuuksia arvostat eniten niissä ihmisissä, val joita valitset ympärillesi? Mä arvostan äh, ystävässä mm, sitä, että mm, nämä kaikki asiat on sitten silleen molemmin puolisia. Joo. <laughs> Mutta tota, sitä, että kestää silleen ne hetket, kun on kaikista parasta ja sit, tai kun on parhaimmillaan ja sitten myös ne hetket, kun sille ei ole parhaimmillaan. Ää, kuuntelee ja näyttää sen, että välittää. mä, aika, mä en oo kauhean hyvä siinä. Mä, mä en oo silleen, niin mm, silleen niin tämmöiset fyysiset, tällaiset. Niinku. Et sä halaile sun ystävien kanssa halaamme sille niin kuin mekin halataan, kun me Joo. Sille moi. Mut en mä, mä vaivaannun. Jos, Okei. jos mun paras kaveri tulee silleen. Enpä niin olisi en Tuure Boiliuksesta heti arvannut, vaikka en tiedä miksi se on näin ennakko niin. mutta siis mä itse olen tehnyt tosi paljon töitä sen eteen, että pystyisi sanoa äijien kesken silleen, että, oot rakas ja halaamaan ja kiittää. Että, oikeesti... sanon kyllä. Joo, ja oikeasti niin kuin sanallistaa se, että miksi se ilta oli niin merkityksellinen, että hei, olipa vitsin kiva vaan viikonloppuna vähän päästellä. Ja oli tärkeää, että pääsi niin kuin kiireisen viikon päästä. Mutta siitä mut tulee ihan niin tilanteet, kun sä sanoit jollekin sun kaverille, että oot rakas, ja sitten sieltä tulee puoli, toisesta toiset no niin, moi. Niin. <laughs> se on, mutta okei, okay, sä sanallistat hmm. sitten. Kyllä mä sanallistan, joo, mutta ei sekään ole mulle välttämättä sille niin helpoin. helpoin tai, tai siis kyllä mä sanon silleen, oot rakas, mutta se on, se on niinku hetken aikaa ennen kuin se tulee, se on semmoisen palada kurkussa. Mä en tiedä miksi se on vaikeeta välillä, mutta onneksi se ei ole niin vaikeeta kuin se semmoinen niin Ja siis parhaimmat kaverit on myös niitä, että, että, että kun ne tulee silleen, jos ne tulee tosi läheltä ja tulee tosi halaa tai jotain, niin sitten ne on myös niitä, kenellä tavallaan kehtaa olla silleen, että hei, niin nyt siitä. Tai okei, okay, maailmallekin mä mun kaverin että hei nyt ihan oikeasti. Mutta sit, sit on niitä, sit frendejä, jotka tulee silleen halailee jotakin, niin sä et ihan kehtaa olla. Sit oot silleen, yikes. Mutta, äh, ja siis lojaalius on silleen, ja mun ystävät on tosi lojaalei. Ja mä oon tosi onnekas. Onko se on on tilanne, semmoinen? mistä lojaalisuus on tullut esiin? Oh. On sellaisia tilanteita, joissa niin kuin mun ystävät on saattanut joutua ehkä jostain no, vaikka jotenkin, jotenkin välikäteen tai jotain. Ei sellaisia asioita, joita ää, ei ole ehkä tarkoitettu mun korville, mutta jotka olisi tosi tärkeitä, että mä tietäisin niistä. Ja sit ne on niin kuin, ää, Mutta tota, niin. Mulla on tosi hyviä ystäviä. Mä välillä koen alemmuuskompleksiin mun omi ystäviä kohtaan, koska tota, ei välttämättä aina onnistu itse. Tai kyllä mä tiedän, että, että mä oon mun friend semmonen turvasatama tietyllä mm. tavalla. Että, ja että ne tietää, että mä oon silleen niin aina niiden takana ja, ja jos ne kohtaa vääryyttä, niin mä oon silleen heti ensimmäisen niin antaa palautetta tai niin kuin puuttumassa siihen. Mutta sille välillä jää, kun omassa elämässä tapahtuu niin paljon kaikkea, omat duunit pyörii itseni ympärillä, mun työkaverit pyörii mun mm. uran ympärillä. Välillä on niin kuin, sellainen tilanne, että mä oon silleen, vittu, onks mä, oon välinpitämätön tai jotain, mutta sit onneksi ne mun frendit myös on niitä, jotka on silleen tuure sit down, nyt sä kuuntelet ja sitten sieltä tulee palautus. No sä puhuit jo vähän tuosta, että, että miten sä osaat osoittaa rakkautta si ystäville tai ei, mutta mikä on sellainen tilanne arjessa, missä koet olevas rakastettu? Mm. No mun perhe kyllä kertoo sitä mulle ja mun ystävätkin. Ö itse asiassa on hauska kysymys, koska mä just yhdessä toisessa podissa täysin on top of my head sanoin sille jossain hetkessä, että, että, mä oon rakastettu. Me puhuttiin mm, työasioista. Ja sitten mä olin silleen, että hetkonen, että mä en itse asiassa varmaan ole oikea ihminen sanoa, että mä oon rakastettu. Mutta itse asiassa mähän on just oikea ihminen sanoa, että mä oon rakastettu, koska siltä se minusta tuntuu. Hmm. Siis mitä tulee vaikka mun sille faneihin, sellaisiin faneihin, jotka on ollut sille ensimmäisestä päivästä, niin kuin, ketkä on viimeksi eilen tullut silleen niin kuin Moikkaa mua jossain. Hy Hyvä, jos ei ne nyt ole venaa mua tuolla silleen niin kuin edessä. Ää, kohtaan sieltä fanien puolelta tosi paljon sellaista. Ne näyttää, että ne välittää. Ne iloitsee mun puolesta, kun mä onnistun. Mutta sitten myös mun perhe, äiti, iskä, mun sisko, parhaat kaverit nekin näyttää sen. Mä kyllä, mulla on semmoinen olo, että mun elämässä on sille tosi paljon rakkautta. No mikä on hullu asia, mikä sä oot itse tehnyt rakkauden tähden? Varmaan toi levy. Selitä. Onko semmosia biisejä, että joku kuuntelee ne ja sun pitää vähän miettiä korvat punaisena, että ne tunnistaa itsensä siitä biisistä? Ja että... Se mun on lähettää tää levy etukäteen. <laughs> Läviitti. Joo. Koska Yhdellä vai löysi... useammalle henkilölle? Yhdellä mä sitä. En sitä pystynyt. Niin kuin... Tai siis se meni silleen, että kun mä kuulin sen masterin, niin sit mä olin silleen, että... Että damn, mä olin heti miettiä, että mitäköhän niinku ajatuksia tää herättää tai mitä ja ää ja öö ja tota, sit mä en oikeastaan yhtään sitä asiaa sen enempää miettimättä, vaan lähetin sen sille ja olin silleen, että kuuntele tää. Se oli aika hullu juttu, tai siis koko levy, <laughs> mutta siis kyllä mä oon rakkauspäissäni tehnyt niinku otan Ää... vielä hetki, mitä se vastasi? <laughs> no. <laughs> Tiivistetysti vaikka, ei sanasta sanaa. No se sanoi, että tosi hyvä. Tosi hyvä levy ja sitten se kertoo, että mikä on sen lempibiisi. Se, niin, riittää. se Sä riittää. Saat kertoa rakkauspäissäsi, oot tehnyt, mikä ei niin. lause No siis, öö, no siis mä, mä, oon just se tyyppi, joka, joka on, silleen, että et, mietin tarviiks mulla välttämättä rakkauspäissä, niin ihan rakka- no, ihastuspäissä, tai jossain tämmöisessä päissä, niin mä oon just se, joka on silleen, aina jotain lentoja johonkin ja aina silleen, että pitäisikö, tai pitäisikö mennä tuonne tehdä tälleen tai olisiko tälleen, että, että semmosii, mä oon tosi impulsiivinen mm. tyyppi ja tykkään kyllä silleen, musta ihanaa sellainen tyyppi, kenestä välittää, niin musta ihanaa sille yllättää ja keksii kaikki juttui, Sellaisia yhteisiä tekemisiä. Mitä onko ne nyt niin hulluja. ei, mutta mä kyllä samaistun tuohon. Mä oon vähän samanlainen siis. Siit mun mielestä mä saan ihan hirveän paljon irti siitä, että et jos se onnistuu, sillä koska sit mä oon ilahuttanut mulle tärkeä ihmisen päivä. On se sitten niinku ystävä tai kihlattu kyseessä. Tai nyt esimerkiksi mun kihlattu oli reissussa, kun hänellä oli synttärit ja ne oli siis... se urheilutapahtumassa ja viikon ulkomaan matkalla, se oli tyyli tokavikana päivänä synttärit. Ja mä tiesin, mm. että mä en ole niinku hänen syntymäpäivänään läsnä niin mä olin sitten kattanut, että yhdellä hänen kaverilla oli siis korurasia mukana, jotta sitten pystyisi heittämään myös fyysisen lahjan, vaikkei itse ollut paikan päällä ja muuta. Ihano. Mä tiedät, että se meni maaliin, mutta mä oon itekin niinku ihan silleen, että voisinpa mä olla siellä ja nähdä sen tilanteen. Niin. Ja, ja silleen, sit mä itse tykkään niistä kyllä tosi paljon ja mun, mun rima on tosi korkealla, mutta sit tavallaan mä oon kyllä sitten itse ehkä arjes kanssa tosi rakastettu semmoisissa asioissa, että vaikka eilen mä huomasin, että, että kun mä oon palannut lomalta ja, ja Lapireissulta ja tullut tähän arkeen ja mä tiedän, että mä syön puuroa ja kahvia aamulla ja mä haluan siihen ja Mä en tajunnut pyytää sitä kauppalapusta ja mä tiedän, että mä oon ainut, vetää turkkilaistukurttia, niin sitä oli kaapissa. Just sillä hetkellä, kun mä ajattelin, että se mä pyysin vaan mehukeittoa ja mä näen, että se on siellä ja toinen on ihan täydellistä. Joo. No ennen kuin me lopetellaan, niin elämään suuremmat kysymykset. Tuure uh -huh. Jos heräät huomenna vuodesta 2030, minkä asian googlaat ensimmäisenä, jos sulla on aikaa yhteen hakuun? Yksi haku. Vaikee. Kuusi vuotta tulevaisuutta. Sä voit selvittää nyt yhden asian, mikä No ta... googlaisin varmaan itteni. Mikä erityisesti siinä artikkelissa kiinnostaa? No, et joka maan Vieläkö Wikipediassa lukee tubettaja? Onko mulla lapsia? No jotain. Mä haluan ihan vitsimässy uran. Ja sille mä venaan semmoista. Mutta sitten mä kyllä venaan myös ihan sikan sitä, että mulla on oma perhe. Ja että mä löydän semmoisen sen tyypin, kenen kanssa mä haluan niin jakaa mun elämän. Koska mä tiedän, että se on jossain tuolla. Mitä perheen perinteitä sä odotat teidän tulevalta perheeltä? Rauhallista ei riitä, saa joulua. Totta ei, kai. Joo, mä, joo, mietin, että milloin sitä on niin kuin tarpeeksi vanha siihen, että alkaa olla niitä ystävien kanssa vietetty ja ystäväperheiden kanssa vietetty joulua, koska edelleen viettää niin oman perheen kanssa joulua ja sitten tavallaan en mä ehkä osaa sitäkään lopettaa. En mäkään. Joo. Mut mä luulen, että tänä vuonna me hotelliin. hotelliin jouluna. Siis niin tiedätkö, kun meillä ei ole enää sitä meidän niin mutta mökki. Ei siellä olla. Me mennään mammalaan, mutta mä en, voi, mä, mä en mun perheen kaksi ja, Eikä ne suostu tule munkaan. Todellakaan. Mutta jos sulla on nyt se omakotitalo uimaa täällä, niin eikö teidän perhe voisi viettää teillä joulua? No ehdotin sitä jo viime vuonna. <laughs> joo. Mutta mulla ei kuulemma tarpeeksi asti ei se nyt siitä voi olla kiinni. Ei niin. Joulu Tuuremuoliuksen luona 2023. Laitetaan tapahtuma tiedää tiedä, äiti, että sä katsot tän. Ja googlataan 2030 tapahtuuko se. Mm. Tota, milloin viimeksi kokeilit jotain uutta? Jääkarttingia kokeilin. Joo. Talvella. <laughs> mutta jotain uutta, en mä tiedä. Musta tuntuu, että mä en oo niinku kauheasti mitä kauhean niinku ihan hirveästi mitään uutta silleen. Jääkarttingi on aika uutta. Mä en olikin näissä kuullut siitä lajista Joo. Ennen. Mä kokeilin sitä viime talven. Se oli tosi ees. Öö, ei ole yhtä hyvä pito kuin sisäkarttingissa. Ihan tälleen. Sanon vaan. No jos sä saisit antaa yhden neuvon meidän katsojille, mikä kannattaa aloittaa jo heti huomenna, jos haluaisit niin sanottua parempaa elämää, niin mikä se olisi? Alat tekee sitä, mistä sä unelmoit. Miten tietää, mistä ihminen unelmoi? Tavalla, siis, okei, okay, tämä ehkä vähän oli vaikea kysymys, mutta mä poittaa sitä vaan, että kun mä itse huomaan ainakin itse, että moni sitten sanoo vaan sen, että en mä uskalla unelmoida mistään. Mm. Miten siitä pääsee ohitte? No siis, kaik siis koska siis se, ei ole oikeasti se ei ole oikeasti vitsi. Että kaikki on mahdollista. Tai no okei, okay, se on vitsi, että kaikki on mahdollista. Mm. mutta se, että ö, niin kuin kaikki sellaiset asiat, varsinkin sellaiset asiat, mis joku, missä joku on jo onnistunut, niin siinähän on jo tä täydellinen todiste siitä, että se, kaikki, että, että se voi tapahtua. Mä ainakin itse olen tosi monta mun unelmaani päässyt toteuttamaan, en ole sit antanut sille pelolle sille sijaa. Mä ymmärrän, se on ahdistavaa, se voi olla pelottavaa, se voi olla kaikkea. Tuskin semmoiset ihmiset, jotka on unelmia kauheasti sitä katua jälkeen Hienosti sanallisesti tsemistä mistä lähdin haastamaan. Mm. Kiitos Tuure ja Kiitos muutenkin kiitos, tästä haastelusta. Kiitos. kiitos. myös mun tatuusalbumista. Käykää ottamassa se haltuun. Kiitos. Ja Tämä oli ihanaa. Nähdään ensi kerralla. Mä oon Ihanhan paljon onneksi ihmiset lähtee täällä sillä ajatuksella, että tämä oli ihanaa. Tämä oli oikeasti, tosi kivaa. Mä, mut kyllä mä tiesin. Aina ilo, ilo jutella kanssasi.